Istukaa siskot, vierekkäin. No nokkeri aina. Noniin. Sä istu. Istu. Istu sinne. Me ollaan pikkusen treenattu sitä, että odota. Joo. Ja nyt, siis nythän kannattaa niinku treenata kaikkea. Joo. Koska nythän se on vielä sen verran pieni, että sitä on helppo käsitellä. Ja kaikki niinku niitä tottelevaisuusliikkeitä ja kaikki, niin ne on helppo opettaa, jos saatat makkaraa vähän käteen. Ja sä makkaran kanssa sitä opetat. Mitä? Istu. Istu nätisti. Leikki. Nyt se on oikein kunnon tämmönen riehumis. Noksu. Tulkaa vähän lähemmäksi. Tytöt. Ui, kun miettii. Meneekö sun videolle koko ajan? Joo. Varokaa, täällä on jostain ainakin 2 kasana näin. Ei se. Karvat on siis niin pörhöllänsä. Näyttää tuplasti isommalta kuin normaalisti. No se on se tarkoitus. Se ei tarkoita, että se olisi mitenkään vihainen tai mitään, että se nostaa tolleen. Joo. Ei ole vihainen. Ei. Eikä ole taipumusta. Ei se ole mikään merkki siitä. Että se on vain joku tällainen kehitysjuttu, että nyt ei onnistuu toi nostaminen. Joo, ehkä enemmän vähän sellaista. Korostaa, jos on niinku vähän semmoinen epävarma, että mitä nyt on tapahtumassa ja tulossa. Vähän semmoista. Se näyttää hirveän isolta, kun on ne karvat pystyssä. No niin, se on kuin noilla leijonilla. Joo. Nostaa harjan niinku pystyyn. Mutta isommin. No, keri. Kato, kyllä ne vaan haistaa ne ja tietää mihin. Mä laitoin sen luun tonne katolle. Joo. Tule! Oi! Täällä tuli. Toi on tyymä toi jisko. Ja on ihan tyymä, kun ei tule. Ei tule. Näin, laittaa sun korvat. Näin. Niin kuin vastapainoksi. Saattais huivin sille. Laitetaan näin. Jos ottaa niin botokseen. Botoksi. Joo. Laitetaan Niin kuin jääkystöä.